Tervetuloa tänne. Täällä on Dr. Mario peli minulla käsissä. Otetaan Arskan kanssa pienet matsit. Ja Antti on tuolla. Antti on valmiina ottamaan meistä voittajan vastaan sitten kohta. Let's play. Noniin. On aika. Kaksin taiston. No, kumpi on ykkösohje? Sinä. Paskaperse. Speedy haikille. No sehän kestää sitten niin vähän. No se on hyvä. Ei, medillä. No medillä sit. Medillä ja... Viruksia mahdollisimman vähän, kun muuten hakkaa. Eikö sitten niitä olla... Entä 5? Laitat chilli, kun se kuulostaa niin hirveältä. Chilliä, laitetaan chilli. Pelit pyörii. Noniin, Noniin. hirveä matsi. Kumpi minä oon? Kumps minä oon? Noniin, Niin kaikki on minä oon vasemman puoleen. Ootapas Arska, minä sulle näytän. Noniin. Mitkäs nuo on? Ei. Oi oi oi! Tämä peli mitä? Oli tehty vuonna 1990. Mitä? Ei, tätä voi. Ihan hirveetä. 13 vuotta, ei kun 23 vuotta vanha peli. Tämä on parasta. Minne minä tämän työstän? Legendaarista. Oi oi, mitä? Noniin, se meni... Noniin, on pilalla. Älä luovuta. Anna mennä. Näytä niille. Ei voi näyttää. No ei tämä menes minulla sen paremmin. No niin. Mikäs tuo? Oi paska perse. Mitä nyt tapahtuu? Arska. No. Minä olen tullut johtopäätöksessä. Tämä peli on ihan perseestä. Niin näyttää olla. Antti, sinä et tänään tule pelaamaan. Miksi? Koska tuli still-kuvaa. Kiitos. Kiitos ja hei hei. Hei, hei, hei.